kannattajien puolesta erittäin paljon tervetuloa takaisin hyvää suistoa. Toivottavasti Mike sen edes jotain siitä, mitä me ennenpäin sinulle tehtiin. Joo, yrittää olla kattomatta. Joo, me arvasin, että nyt se on heitä alettua. Mutta tosta saat meidän kannattajien kaulaliinat kaulaa. Ja niin kuin varmaan olet huomannut, niin tässä on muutaman vuoden aikana tapahtunut kannattajapuolellakin jotain eloa. Ja niin kuin näet, nämä ihmiset. Toivottavasti pystytään antaa nautinnollisia hetkiä jatkossa. Ei tarvitse kuin jatkaa samaa maa. Oh, joo, kiitos. Poseeraamaan. Otetaan kuvaton porukan kanssa. Jos me lauletaan, otetaan. Tervetuloa kotiin, Jussi! Tervetuloa kotiin! Kisapuisto sinun paikka on! Tervetuloa kotiin, Jussi! Tervetuloa kotiin! Kisapuisto sinun paikka on! Yeah.